Moro, se on Jami tässä. Tervetuloa seuraamaan Amazing Race Harjavallan finaalijaksoa. Minun nimeni on Jami Wilkman ja toimin tänään teidän juontajananne. Jäljellä on 6 kovaa paria, jotka ovat kaikki tehneet kovasti töitä päästäkseen finaaliin. Mutta vain yksi voi voittaa. Lähdetään seuraamaan, kuka on Harjavallan todellinen päällikkö. Kauden tähtipari Heidi ja Kimmo ovat jo ansainneet paikkansa finaalissa. Käydään katsomassa pieni kooste Heidin ja Kimmon matkasta finaaliin. Mitä suorittamista. Seuraavaksi lähdetään katsomaan, ketkä pääsevät Heidin ja Kimmon seuraksi finaaliin. Sari ja Anna-Leena ovat juuri saapumassa Nakkilan rajalle äidinkieliaiheiselle tehtävälleen. Katsotaan, kuinka hyvin matikan opettajilla on äidinkieli hallussa. Mikä sana on kyseessä? Yksi. Siinä on 10 kirjainta. Se on adjektiivi. Adjektiivi! Eikö siinä 10 ole? Mulla tulee niin kylmä, että mä soitan Jukan. Jukka? No moi! Hakemaan Nakkilan rajalta. Vihtyy autolla vielä. No Iltsu ei kyllä nyt pääse, se on ollut vähän kipeänä, mutta mä lähden tulemaan. Moikka! Ja Jukka on tulossa hakemaan, kun täällä on kyllä niin kylmä, että se Iltsukin tulee. Ja se on ollut taas vähän kipeä. Meidän Jukka tulee uudella vetyautolla hakemaan. Se on ollut nyt kyllä niin kovassa käytössä. Se olisi varmaan hieno. Joo, oli tämmönen pieni herätys. Ei tainnut Sarilla ja Anna-Leenalla pahemmin tehtävä onnistua, mutta juttua ainakin riitti. Ensimmäinen finaalipareista on nyt siis tippunut. Katsotaanhan sitten, miten Saulilla ja Katilla menee. He ovat saaneet tehtäväkseen kuvata viraalin videon nettiin. Keksikää räppi ja kuvatkaa video siitä onnistuneesti. Siinä lukee muuten siitä. Siinä on 2 teetä. Näyttää tulee. Eikä ole pistettäkään. Mistä se, miten se tuli katsomaan? Onko näin päällä? Joo. No niin, lähtee. Nyt. Tsekkaat mun fittiä, täs tyylis on se visio. Kaikki täs koulussa tietää, mikä mun nimi on. Sauli. Täs duunista mä nautin, niin paljon massia, rikoin pankkiautomaatin. Joo. Musta reppu mun selässä, täytyy painaa kova duuni ja joo, aika levät. Ammatikasta B, ja tää äijä sanoi, et haluu lääkikseen. Sehän meni hienosti. No niin, katsotaan millainen tuli. Joo. Seuraavaksi mennään Jonin ja Riittiksen matkaan. Käydään kuitenkin ensin nopealla mainoskatkolla.
Onko sinullakin välituntisin tylsää? Eikö kouluruoka maistu? Ei hätää. Tähän kaikkeen löytyy ratkaisu. Kyllästyttävätkin välitunnit saa muutettua mukavaksi tämän helpon tempun avulla. Ota rööki. Mallun punainen tuo elämäsi jotain, mitä et aiemmin edes tiennyt kaipaavasi. Jari, se mikki näy! Sori Mikko. Oikeesti pahoittelua. Miksi toi tuijottaa näitä kouluja? Miksi tuo tuijottaa meitä? Mä mietin vaan, että ootteko te tarotkortti-ihmisiä. Puhuuko se meille? Ei me kyllä olla. Niin mä vähän ajattelinkin. Mallun punainen. Nyt kaupoissa. Tarjoaa myös kaverillesi. Varoitus. Voi aiheuttaa saikkua. Moikka! Onko sinunkin ATK-taitosi hukassa? Niin minunkin, mutta ei se haittaa. Minun nimeni on Katriina Kurkinen ja aion näyttää teille pari ATK-vinkkiä. Katso ennen nettiin menoasi, että internetyhteytesi on päällä. Ensimmäiseksi varmista, että kaikki johdot ovat varmasti hyvin kiinni koneessa. Oho, niin kuin näette, aina kannattaa varmistaa, onko johdot kiinni. Internet-kuvakkeen löydät oikealta alareunasta akkupalkin vierestä. Tai sieltä se pitäisi löytyä. Sulla näyttäisi olevan toi lentokonetila päällä. Niin näyttää olevankin. Viimeisenä näytän teille varsin kätevän vinkin nostaa ääniä. Ensin laitan video pyörimään, sitten täältä ääniä. Miksei se kuulu? Sitten täältä ei. Mistä se meni näyttö pieneksi? Tuolta, noniin. Sitten täältä. Ja sit saat äänet päälle. Kiitos kun otit neuvoista vaarin. Nähdään äidinkielen tunneilla. Joni ja Riitta-Liisa kurvasivat juuri hetki sitten Honkalan pihaan ja ovat menossa suorittamaan seuraavaa tehtävää. Katsotaan, miten he suoriutuvat. Täällähän tätä oli. Tehtävää. Osallistukaa paikalliseen jääkiekko-otteluun. Tehkää maali ja voittakaa ottelu. Onnea matkaa. Nonni. Tää mun Joni! Tää tulee! Kävikö pahasti? Kyllä se on nyt semmonen juttu, että mun pitää jäädä saikulle. Laitetaan Sarille viesti. Minulle kävi pahasti. Olen jäämässä saikulle. Toivoo Riitta-Liisa Kortejärvi. No se ei mennyt ihan putkeen. Loukkaantumisen takia Joni ja Riittis joutuvat valitettavasti jättämään kilpailun kesken. Sari ja Sara eivät selvästikään muista, että heidän seuraava tehtävänsä on juuri alkamassa. Toivotaan, että he ehtivät ajoissa paikalle. Riittikselle saippua. Olikohan meillä joku juttu? Parempi varmaan käydä sitä tarkistamassa. Oliko meillä jotain tässä, kun mä en muista? Ai niin, mä kokonaan unohdin, että meillä on se Amazing Race. Arvas, mikä se on muuten suomeksi? Sillä ei nyt mitään väliä, nyt mennään. No mennään.
ensi kerralla sitten. Missäköhän näiden jatkot on? So leave my sweater on the board. Saralla on joskus ennenkin ollut pieniä vaikeuksia noiden avaimien kanssa. No, ei voi mitään. Harmillisesti Sari ja Sarakin tippuvat nyt pois kilpailusta. Sinikka ja Ilmari ovat juuri saapuneet kuntosalille. Mikäli he suorittavat tehtävän onnistuneesti, he pääsevät haastamaan Kimmoa ja Heidiä finaalissa. Tehtävä. Nostakaa yhteensä 100 kiloa painoa kuntosalilla. Mikäli onnistutte, olette ansainneet paikan finaalissa. Joo ei, kyllä mä voin hoitaa tän sun puolestani. Kyllä mä ensin nostin 400 kiloa penkistä. Oho. 100 kiloa mä oon Jätte Nopeallakin raa. nosti 200 kiloa yhdellä kätellä. Ja 5. Hyvä. Nää on ovitopia kestävä. Oho. Hyvä hommi. Lykkä. Yes, nythän me päästään finaaliin. Ilmari on selkeästi kuntoillut paljon, ainakin nuorempana. Mutta tilanne on nyt se, että Kimmo ja Heidi saavat finaalissa vastaansa Sinikan ja Ilmarin. Lähdetään seuraavaksi katsomaan jännittävää finaalia, mutta käydään ensin nopealla katkolla. No morjesta kaikki tahmatassut, se on Joni tässä. Tällä vehkeellä pääsee säällä kuin säällä ja maastossa kuin maastossa. Ja mikäli ei, niin sihteeri tarjoaa kyydit. Oi, mulla oli toi... Ai. Moro. No, miten sun päivä meni? Mulla on henkisesti ollut lähiaikana raskasta tää koulun käyminen. Jaa. Entäs noin jatko-opinnot, että mitäs oot miettinyt? No, mä haluaisin Kuopioon lääketiedettä opiskella. Kuopioon Mm. Mitä vittu? Onko siellä jotain väärää vai? Mä tykkään lääketieteestä. Sam! Jos mä olisin Bämä, mä haluisin mut. Sit mä
Mihin sä menet? Tervetuloa takaisin seuraamaan Mahtava matka Harjavallan finaalitehtävään. Hiihtoteemainen finaalikilpailu käydään Hiitenharjun laskettelukeskuksessa. Ladut ovat vintissä ja sää on kuin morsian. Lähdetään pidemmittä puheitta seuraamaan finaalikilpailua. Sinikka ja Ilmari näyttääkin olevan jo saapuneet paikalle, mutta missäköhän Kimmo ja Heidi ovat? Sulla vittu edes liikavaatteet. Tiedätkö sä voit puku maksaa? Ja vist. Ei sulla oo mitäänkään tähän varaa. Pienet alkulämmöt vielä ja sitten mennään. Samalla kun kisa lämmittelee, voisin nopeasti selittää säännöt. Tehtävän konsepti on yksinkertainen. Kilpailijat suorittavat 2 kierroksen hiihtoviestin, missä kumpikin pareista hiihtää 1 kierroksen hiihtoladun ympäri. Pari, joka saapuu ensimmäisenä maaliin, on voittaja. Onnea matkaan! Lycka till! Tsemppi Asen. Tule! Riittikö? Tuossakin mun mukana. Ei mitään pitoa, ihan paskaa! Onko meitä muklainen aina kaikki? Oi voi, harmillinen tappio Kimmolle ja Heidille. Otetaan Kimmolta vielä nopea kommentti kilpailusta. Maailmanloppu auki. So leave my sweater on the board. Voi Kimmo, se menee maanantaisin jo 4 kiinni. No mutta, katsotaanhan mitä sanottavaa meidän voittajilla on. Oli kyllä oikein mukava kilpailu ja tosi hyvät fiilikset jäi ja ladut on ihan täydellisessä kunnossa ja mukava sääkin ja kiitos kahvista Takso Mykke. Ihan hyvin meni. Viimeksi on hiihtänyt armeijassa puusuksilla. Silloin oli homma ihan erilainen, mutta lihasmuisti on säilynyt, mutta en olisi voinut voittaa ilman mun duoa. Varsågod! Viisaita sanoja. Onnittelut voittajille, Ilmari ja Sinikka.
Lox's Hip-Hop Jack Productions. Niin on, uudestaan. Saa exportinoida. Kari! Mitä vittua toi mamma selittää? Mitä vittua toi Tuija? Kyllä todennäkö se miettilää minun pesimään. Ja kamera käy! Mitä tuo tuijottaa? No, mitäs on päivä mennyt? Ja... Kaikki sen loppuun. Minäkin lavun. Ja no... Mä jossain tuolla keulalla pystyy tosi sanoa. Ei siis valmiin vai? Joo, huudat silleen, että kuuluu tännekin. Kuvaakse! Kuvaa! Ei jumala. Tiedätkö sen paljon Ha ha ha!